aivan tuskan päälle, eikä oo jos tahtoo vain. On suomalain suppu päin. Kerran tanssiaisis kävi niin, et liian suureen tarttuinkin. Ja kupsis keskelle lattiaa, minä alimmaiseks jäin. Kun turha vaiva mun oli sieltä ylös yrittää, niin sanoin, levätkää, ja aloin viheltää. Kerran noustuain, en rannalta löytänyt vaatteitaan, ja poikaviikarit ne tiellä mulle huus. Hei, tulkaa kaikki katsomaan, täällä elävät on ulkomaan. Sain neitostenkin huomioon kuin hattumuoti uus, mutta pystyssä päin ja rohkeasti minä kaikki sivuutin. Näin puussa aatamin ja mennessä vihelsin. Kotiaan mennessä joskus käet avaimelle reikänä, ja kolkutukselle joutuu unest herättää. Kolkutuksen seuraus on sankarinkin kauhistus, mut mulle joka aina vihellään se on yhden tekevää. Vain keuppani varmaan kautta kun käy sängyn alle tie, niin sittenkin mä vielä viheltelen siellä. Nyt vakava asia.